Moi vaan kaikki taas tänään pientä infoa tulee. Löysin tämmösen tuolta kaupasta ja tästä tehdään sitten video. Elikkä tää nyt on sitten 3 kertaa tulisempaa kuin se mitä ne normikait on. Tänään tein sitä 2 kertaa tulisempaa ja nyt tässä on nyt tämä 3 kertaa tulisempi. Mä veikkaan, että tätä ei pysty syömään, mutta tää kokeilla. Ja semmonen video tulloo. Katsotaan missä välissä kerkii tekemään. Mutta niin saattepa nähdä, kun taas kärvistellään. Kyllä. Kiitos.